Moi, mä oon Anders. Tervetuloa mun luolaan, eli Anders Garage Worldwideen. Kaikki isot ideat on lähtenyt autotallista. Miettikää nyt ite. Apple, verkkokauppa.com, mitä näitä nyt on? Autotallista. Jos mä seison ulkona pihalla, niin ajatus ei kulje. Mutta heti kun mä tuun tänne talliin, niin veri alkaa virrata aivoihin. Yes. Hienoa, hienoa. Ihan paras paikka on tää mun lennonjohtotorni. Heti kun mä istun tähän, niin pim. Taas tuli uusi kansainvälinen bisnesidea. Tän maailmanlaajuisen mankelin pyörittämiseen tarvitaan tietysti myös rautaa, minkä mä hommaan verkkikseltä. Mulla on nykyään myös niiden yritystili. Konnichiwa, Mr. Takeshi. How are you? I'm fine. Good to see you, Anders. Ah, you have a nice headphone. Oh, thank you. They're from verkkokauppa.com. 3D printing in process. Mun uusin prototyyppi. En voi näyttää sitä, mutta voitte koskea tohon kankaaseen. Sellaiset terveiset verkkokauppa.comille, että kannattaa pitää hyllytilaa vapaana, koska näitä mun juttuja on ihan just tulossa. Tää on mun vuosi.